Terve kaikille, ja kuten ehkä jopa tiedätte, mun Shake Ojo volume 1 on täällä. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen vähän niinku reviewin tästä ekasta painoksesta. Ja koska mä puhun ekasta painoksesta, tää tarkoittaa sitä, että täällä on pari virhettä ja pari asiaa, mitä mä haluan korjata. Niin, joten mä sitten, että tää on vähän niinku sellainen enemmän tällainen proof, eli testiversio, niin tästä sarjakuvasta, ja sitten jos mä huomaan tässä jotain virheitä, niin mä korjaan ne ja sitten teen sen lopullisen version. Eli tätä mä en julkaise vielä valitettavasti, mutta mulla tuli viesti just, mutta joka tapauksessa, eli mä katson näitä sarjakuvia myös ehkä joidenkin piirroskilpailujen palkintoina sitten, kun mä semmosia järjestän, niin ja sitten sitä voi, sitten kun mä julkaisen sen varmaan, olisiko tässä nyt kuukauden sisällä, niin sitten sitä voi kans ostaakin. Ja mä sanon vähän, että mitä mä haluaisin muuttaa ensinnäkin tästä etukannesta, tai no kansista ekana ja sitten muista. Tässä näette nämä keltaiset rajat. Mä haluaisin, että tuo raja olisi saman verran ulos tästä reunasta kuin tämä raja. Joten se, ja sitten ehkä tuo Akahi-niminen pikku otus tuolta kans pikkusen tänne vasemmalle päin. Sitten tämä volyymijuttu tästä näin, vähän vasemmalle. Koska jos ajattelee, että sitten kun tulee volume 2, niin sitten sehän ei mahu mitenkään tuohon kuvaan, ja sitten varsinkaan kun tulee volume 10 tai jotain. Näitä, siis näitä osia varmaan tulee yhteensä, mä sanoisin, että about 12-15. Mutta jos mä jaksan tehdä, siis riippuu tietenkin siitä. Mutta sitten mä ajattelin, että mä voisin tähän kanteen suunnitella vähän räväkämmän värin, koska tää on ehkä pikkusen haalee. Mä ajattelin sanoa sellaisen pikkusen yksityiskohdan, että tää takana oleva rakennus, mikä täällä näkyy pikkusen, niin se on otettu Tallinnasta, kun mä kävin siellä viime kesänä, niin se on vanha rakennus, niin mä ajattelin laittaa sen tohon. Tietenkin sumensi sitä ja kaikkea. Sitten tässä on tää selkämys. Tää on aika yksinkertainen sellaista syystä, että mä käytin sitä Lulun cover creatoria, niin siinä ei pystynyt oikein laittaa mitään kuvia. Ja jos kuulitte ton äänen, ton narinan, niin se tuli mun penkistä. Joka tapauksessa niin tästä oli aika yksinkertainen sen takia, mutta ei se haittaa. Tää on muutenkin niin ohut tää selkämys, että se ei haittaa. Ja mä voisin itse asiassa verrata sitä, jos tiedätte Mark Rilleyn tämän Prodigy Coast-sarjakuvan, niin mulla on 30 sivua paksumpi kuin sillä. Siis tuo sarjakuva. Ja sitten normi Naruto-mangaan verrattuna tää on aika ohut, mutta tää on samankorkunen mitä Naruto, siis tää manga itsessään, mutta sitten tää on pikkusen ohuempi. Eli oikeastaan hetki pieni. Mä en nyt saa tätä mitenkään järkevästi. Kuitenkin ton verran ohuempi. Ja sitten niin, tässä on tämä takakansi. Mun mielestä tämä takakansi on ihan kiva. Tuossa on mun viivakoodi, eli se olisi nyt tavallaan myynnissä, jos mä laittaisin sen julkiseksi. Ja sitten tässä on vähän kerrontaa tästä sarjakuvasta, ja tuossa on kuva, joka on yksi mun sarjakuvasivun kuvista. Ja nyt mä ajattelin laittaa tätä sisältöä. Eli tämä alkaa tämmöisellä sivulla, jossa on vaan tämä logo. Ja sitten tulee copyright, ja tuossa tulee sitten tämä tämmöinen jännä kuva. Ja sitten tuossa tulee contents ja tälleen. Mä tykkään tästä alusta, miten mä suunnittelin tän, että tästä tulee logoa ja näin edelleen. Niin, ja näin. Ja tää contents kans, että tuo Akahi on tossa ja sanoo sen contents, että se ei ole ihan vaan kirjoitettu tuohon ylös. Niin se on kans kiva. Ja tässä kerrotaan vähän tätä alustusta tohon tarinalle, ja sitten tässä on tää sarjakuva kokonaan. Mutta yksi juttu, mikä mua ottaa todella paljon päähän, on se, että mä feilasin yhden kuvan skaalauksessa. Saatatte nähdä sen mun unboxauksessa jo. Mutta siis tältä pitäisi näyttää ja tältä näyttää tämä. Eli tässä on paljon paksummat nämä reunat, mitä niiden pitäisi. Koska mä unohdin rajata tämän kuvan silleen, että reunoja olisi vähän vähemmän. Joten siinä mulla tuli fail, joten sen mä ainakin korjaan ennen kuin mä laitan julkiseksi. Ja sitten tätä sarjakuvaa riittää tänne ihan loppuun asti, ja mulla on yksi kohta, josta mä unohdin harmaa sevyn laittaa. Siis harmaa sevyllä tarkoitan tietenkin näitä kaikkia tämmösiä. Niin tuosta. Sen pitäisi olla tumma harmaa huivi, tän siis tumman harmaa sevy siinä huivissa, oikeesti se on punainen.
niin pitäisi olla ton värinen. Mutta sitten mä unohdin tehdä siitä sen. Ja pari kirjoitusvirhettä mulla on. Sitten mulla on täällä vähän bonuskontenttia. Ja erittäin vähän, kun mä sanon vähän. Mutta, ja sitten tässä on vähän tällaista juttua ja sitten loppuu se. Mä laitan bonuskontenttiin pikkusen lisää tavaraa ja ehkä jos mä saan nopeasti jotain fanarttia mun Facebook-sivulle. Ja jos se linkki ei toimi, minkä mä laitan siihen yhteen sivuun, siis yhteen videoon, niin sitten menkää vaan Facebookiin ja siellä ylhäällä on se hakujuttu, niin kirjoittaa sinne tämä, Shakaua, niin pitäisi löytyä se sivu. Niin sinne vaan laitat, että jaa kuvaa tällä sivulla vai mitä onkaan ja sitten silleen. Ja tässä on myös video niille, jotka ei välttämättä uskonut, että mä saan tätä kirjan muotoon tai julkiseksi tai tälleen, tai mun sarjakuvaan, niin kyllä sain. Ja mulle tuli taas viesti. Ehkä se on mun aika lopettaa. Ja mä teen ehkä videoita enemmänkin, jos teitä kiinnostaa, jos mä näytän mun sarjakuvaa, koska mä ainakin itse tykkään katsoa muiden videoita, jos ne näyttää niiden sarjakuvia julkaistuna, joten ei mulla muuta. Nähdään ensi videossa. Se on moikka.